Tampereen kalleimmat neliöt eivät suinkaan löydy Ratinan hulppealta kerrostaloalueelta, vaan täältä Sorsapuistosta, jossa juuri on avattu Tampereen uusin yleinen WC. Tuon noin 10 neliömetrin kokoisen kopin hinta on lähes 100 000 euroa. Mennäänpä katsomaan, mitä tuo luksuslaitos oikein pitää sisällään ja kuinka se toimii. No niin, kokeillaanpa ovea. Ei aukea, mutta tietysti kun kyse on huippunykyaikaisesta laitoksesta, niin ovi aukeaa nappulasta. Piippaus kuuluu ja näin ovi on auki ja pääsemme sisään vessaan. Ja nyt ovea ei kannata ruveta riuhtamaan kiinni, sillä se sulkeutuu itsestään. Ja se menee myös lukkoon ilman mitään erillisiä toimenpiteitä. Sieltä näkyy punainen valo, ovi on lukossa. Voidaan ryhtyä istunnolle. Tässä vessan pöntössä on tämmönen laskeutuva kansi, eli se täytyy itse laskea painamalla nappulaa. Täällä on tämmönen musta nappula, jossa voisi kyllä lukea, mitä sitä tapahtuu, mutta siitä painamalla siis istuin laskeutuu alas. Nyt vielä kun lähdetään istunnolle, niin kannattaa ensin laskea myös nämä oranssit kaiteet alas, nimittäin tällä tavalla tuo vessapaperirulla on mukavasti käden ulottuvilla sitten, kun toimitus on saatu suoritettua. Näin. Sitten kun kaikki on valmista, niin puhdellaan vessa painamalla tätä flush-nappulaa. Istuin nousee ja pönttöön ryöpsähtää vettä. Täällä vessassa ei tarvitse koskea juuri mihinkään, ei edes käsiä pestessä. Eli tässä on tämmönen automaattihana, kun laittaa käden alle, niin sieltä alkaa lorista vettä. Ja sitten kuivaus onnistuu tästä ihan vierestä. Siinä tosin pitää odotella hetken aikaa. Itse asiassa todella pitkän aikaa. Noin, nyt alkaa puhallus. Näin. Ja sitten kun olet valmis poistumaan, niin täältä löytyy Open-nappula. Siitä vaan vessan ovi aukeaa. Jos pönttö olisi sattunut jäämään huuhtelematta, niin se huuhtoutuu automaattisesti, kun ovi aukeaa. Kaiken kaikkiaan tämä Sorsapuiston uusi vessa on varsin miellyttävä mukavuuslaitos. En tiedä, onko se aivan 100 tonnin arvoinen, mutta kyllä se ainakin minun kotikäymälläni vetää vertoja. Ja kaikkein parastahan tässä vessassa on se, että sen käyttö on täysin ilmaista.